Eli siis todellisuudessa, niin jos me aletaan tutkimaan, että niitä yrityksiä selittää vaikka tietoisuutta fysikalistisesti. Otetaan tämmöinen kuin tämä Jaipon Kim, joka itse on naturalisti. Niin hän siis myöntää näin, että puhutaan nyt tietoisuudesta. Ja hän sanoo, että jos kokonainen ilmiöiden järjestelmä, esimerkiksi tietoisuus, vapaa tahto, järjellisyys ja tämän tyyppiset asiat, joka siis ei ensinnäkemältään kuulu fysikaalisiin ilmiöihin, jos se vastustaa fysikaalista selitystä. Ja erityisesti, jos emme edes tiedä, mistä ja kuinka aloittaa. Siis toisin sanoen, että jos me edes tiedä, että miten me alettaisiin selittämään tämmöisiä tietoisuutta fysikaalisesti, niin aina. Voitaisiin vastustaa fysikaalista selitystä siitä, että sitä ei osata selittää fysikaalisesti. Joo, huono käännöstä. Eli siis toisin sanoen, että nämä ilmiöt, mistä Crick ja Dennett puhuu, siis tietoisuus, vapaa tahto ja niin edelleen, niin niitä ei ole kukaan onnistunut selittämään fysikaalisesti. Koska ne on niin erityyppisiä asioita. Jos ajattelet vaikka niin järjellistä ajattelua ja selittää niin järjellistä ajattelua selittää fysikaalisesti, niin sä tavallaan näyttäisit heti kumoamaan sen järjellisen ajattelun. Se järjellisen ajattelun idea on se, että sä teet päätelmiä ikään kuin tämmöisiä loogisesti. Mutta fysikaalistinen selitys vaatii, että se on niitä syy-seuraussuhteisiin, jotka on siis tavallaan niin deterministiset. Me ei välttämättä tehdä deterministisen lainamaisia, jossain näitä lainamaisia aineita. Niin siis ne on niin kuin, että mikä Kim myöntää, että me ei päästä edes alkuun tässä prosessissa. Toki nämä tyypit julistaa sitä. Siis tämän tyyppiset niin ateistit kuin Dennett ja Crick ja Dawkins ja niin edelleen. Ne julistaa ikään kuin tämmöisenä. Että näin sen täytyy olla, koska jos me ei oleteta, että kaikki selittyy fysikalistisesti, niin sitten me joutuu olettamaan Jumalan olemassaoloa ja sehän on mahdollista. Tämän tyyppisellä ateistit. No Kim on niin sarjassamme niin älyllisesti hyvin niin tämmöinen tarkka naturalisti. Eli siis hän niin myöntää, että nämä ongelmat on niin mittavia. Että oikeasti me ei edes päästä alkuun, joten Kim sanoo, että kun hän on naturalisti, niin hän joutuu sanomaan, että oikeasti niitä ei ole olemassakaan. Että se on niin illuusioita järjestä. Eli se on tietysti se, mitä naturalisti voi sitten tehdä. Mutta se, mitä mä sanoisin, on se, että mikä on sellainen maailmankatsomus, joka vaatisi mua ikään kuin sanomaan illuusioksi juuri sen osan tajunnasta, jonka perusteella mä muodostanut maailmankatsomuksen. Siis millä perusteella mä sitten olen yleensä naturalisti. Jos kerran järjellinen ajattelu on se, mikä mä väitän ikään kuin tieteellisen maailmankatsomuksen edustajana, että se on se, minkä pohjalta mä päätän naturalismiin. Ja sitten mä kuitenkin myönnän, että itse asiassa tämä mun fysikalismi johtaa siihen, että mä joudun kieltämään tämän järjellisen ajattelun pätevyyden. Ja mä joudun sillä tavalla juuri se itsensä kumoavaan tilanteeseen. Mä en tiedä, jos saat sitä ottaa kuulostaa niin kuin liikaa. Tämä hivenen niin kuin abstrakti juttu. Mutta samoin tämä Colin McGinn on ihan siis, hän on naturalisti myöskin, mutta hän kohtaa tämän saman ongelman. Siis ihminen, joka niin kuin oikeasti alkaa tutkimaan tietoisuutta. Mitä Crick ja Dennett ehkä filosofina on. Niin hän todistaa, että meillä ei ole mitään ymmärrystä, kuinka on mahdollista, että tietoisuuden tila riippuu ajatelmasta. Siis kukaan ei pysty selittämään sitä. Ja tietysti okei, siis jos sä materialisti, niin on pakko uskoa siihen, että se riippuu materiaalista. Koska se toinen vaihtoehto on teistä. Eli että itse asiassa ihminen on Jumalan kuvausluovuutta. Ja silloin tietysti teistisessä viitekehyksessä, että ihminen on järjellinen olento, ihmisen on tietoisuus, niin se ei ole siltä ongelmallinen, koska siis lähtökohtana on olento, joka on tietoinen, joka on järjellinen olento ja niin edelleen. Ja sillä tavalla. Ja nyt sitten se, mikä on myös huomattava, on se, että
nyt tästä alkuun on tämä, että nämä pelkästään näkemykset on itsensä kumoavia. Jos ihminen on pelkästään kokoelma liikkuvia atomeja ja niistä muodostuva kone DNA levittämiseksi, niin miten voimme tietää asian olevan näin? Siis miten me voidaan tietää se asia näin, jos tämä meidän järjellisyys on illuusiota siinä mielessä, että se itse asiassa onkin vain fysikaalisia prosesseja, että tapahtuu. Se aivoissa tapahtuu sähköisiä prosesseja, jotka määrää sen, mitä mä ajattelen. Mietti itse asiassa, mitä syytä mulla on sitten luottaa ikään kuin, että ne aivot tuottaa tosiaan uskomuksia. Koska sillä yhtä lailla väärät uskomukset on sähkökemialliset prosessit tuotossa. Kaikki uskomukset, kaikki päätteet on sähkökemiallisia. Millä mä teen eron toden ja väärän päättelyn kautta, siis tässä naturalistisessa prosessissa. Eli siis tämä John Polkinghorne, joka itse on siis fyysikko myös koulutukseltaan, niin hän sanoi, että jos kriikin väite on tosi ja koska voisi tietää sitä, koska se tuhoaa järjellisyyden. Eli nyt ajattelu paikottaa sähkökemialliset hermotapahtumat. Eli kaksi tällaista tapahtuvaa, siis kaksi ihmistä kun keskustelee siinä vaan sähkökemiallisista. Ne molemmat on ikään kuin vaan jossakin mielessä nukkeja ja ne sekoittaa sähkökemiallisten prosessien. Ja niiden se järjellisyys siitä ajattelussa on jossain tämä. Eli sillä tavalla, jos ajatellaan, että reduktionisesti esittää järkiargumentti, sitten esittää järkiargumentteja oman fysikaalisen vakaumuksen puolesta. Toisaalta myös fysikaalisessa ja pohjainen tämän tyyppinen. Ja se mikä tässä on myöskin mun mielestä niin hyvin tärkeää tiedostaa on siis se, että kun usein tämä esiintyy tieteellisen maailmankatsomuksen nimissä, niin oikeastihan moderni kokeellinen luonnontiede ei syntynyt fysikaalisen puolella. Vaan siis siihen mä en hirveästi tässä ei menemään, mutta siis tämä niin historiallisesti niin viimeisen 50 vuoden aikana erityisesti niin tieteen historialliselta kiinnittävät huomiota siihen, että tämä kokeellinen luonnontiede perustuu nimenomaan jo niin sen tyyppisiä olettamuksiin, mikä lähtee juutalais-kristillisestä teismistä, eli siihen, että Jumala luo ihmisen älylliset kyvyt ja luo maailmankaikkeuden. Ja siksi on järkevää olettaa, että ihmisen järki havainno tavoittaa todellisuuden. Mutta ehkä mä vähän hyppään tästä eteenpäin, koska se ongelma, että meillä on loppuu aika. Ja mä estän vaan ihan lyhyen tämmöisen, ihan pikkusen, ihan vaan tässä, ihan muutos vielä. Perusargumentteja. Niin eli tämä tieteen kyky selittää maailman lainmuustoiminta ei todista, ettei maailmankaikkeudelle luoda. Vaan siis päinvastoin, niin mä totesin, niin itse asiassa tieteellinen tutkimushan ei koskaan syntynyt, siis, koska naturalismihan eli jo, oli voimassa jo Kreikassa. Demokritos ja epikurolaiset oli jo usko siis siihen, että fysikaaliset hiukkaset selittää kaiken. Eli tässä ateistisessa argumentissa tehdään sellainen perusvirhe, että ajatellaan, että nämä persoonattoman toimintaperiaatteet, me ymmärretään maailmankaikkeuden lainlaisuudet, että se jotenkin todistaisi, että se maailmankaikkeuden voi luoda. Tämä on sitä niin perustava kategoriavirhe. John Lennox ottaa tämmöisen esimerkin, että oletetaan, että Henry Ford on keksinyt polttomoottori.
ja joku nyt analysoi sen polttomoottorin toimintaperiaatteen, niin sillä perusteella päättelee, ettei Fordia ole olemassa. Eli siis, että toisin sanoen, ja usein siinä on taustalla se, että rakentaa joku tämmöinen vähän niin kuin animistinen selitys sinne taakse. Että se ainoa tapa ymmärtää sen luojan paikka siinä todellisuudessa on sen moottorin sisällä, siis tämän luonnon sisällä. Ja tässä tapauksessa on siellä se, että se luoja on sen systeemin ulkopuolella, jota me tutkitaan. Eli siis, jos nyt sitten osoitetaankin, että se polttomoottori toimii täysin niin persoonattomien periaatteiden mukaisesti, niin se ei todista, että ei sillä ole älykästä luojaa. Siis päinvastoin. Juuri se lainomaisuus